Tänään ei maistella kaikkia kaupan tulisia sipsejä eikä maistella keksejä, vaan me ollaan lähdössä kalalle. Ranuan, Simojoki, nämä yläpään kosket, niin nämä on mainettaan parempia harjuksen kalastamiseen. Itsehän on täällä kalastanut pikkupojasta lähtien. Viime vuosina jäänyt vähän vähemmälle. Mutta nyt paikallinen kalastusopas, kaikille tuttu Juho on lähtenyt mukaan. Ja mikä oli se lippa, millä? Reps, kakonen tai ykönen. Minkä värisellä? Kuparivärinen pitää. Minkä väristä pisteet? Mustat. Näin puhuu nimittäin asiantuntija. Ja me ollaan nyt tälle reissulle lähdetty semmoisella meiningillä, että me otetaan kisaa. Koska kilpaileminen on niinku, siitä me eletään. Ja kilpailuaiheena on perho vastaan virveli. Ja niin kuin kuulitte, tuo ehkä jopa pikkusen ylimielisen arvion siitä, että mikä uistin toimii parhaiten. No, mulla on takataskussa sitten perho, mikä toimii parhaiten. Sen paljastan tuossa myöhemmin, kun päästään tuonne tiettömän taipaleen takana sijaitsevalle salaselle Harjuskoskelle. Se on helppo tällainen, kun asiansa osaava opas mukana, niin ei tarvitse seurata perässä. Tosin näyttää siltä, että me semmonen 0,5 kilometrin nappaslenkki tässä nyt. No niin, tässä on saavuttu kohteeseen ja vähän rupesi rippasemaan vettäkin tässä. Ihan hyvä näin. Hellepäivien jäljestä saadaan vähän freesausta. Mulla on perhona totta kai mustaliitsi. Se on semmonen perho, että kun Simojoelle tulee, tai oikeastaan ihan mihin vaan tulee kalastaa melkein mitä vaan, niin mustaliitsi on se millä lähet. Opashan tietenkin otti varaslähön ja se olisi nää mättänyt jo tovin perhoa. Eikö se olisi nää mättänyt tovin vilikkaa jo. Eikö oo tärppinyt vielä? Ei oo vielä tärppinyt. Laitetaanpa liitsi uimaan, niin nähdään, että miten käy. Kävi muuten semmonen, että jäi lohiperuke. Lohiperuke jäi paikalle. Se on hyvä varautua, jos sattuu oikein iso tärä. On vähän semmonen kutina, että nyt tullut. Teki rikki tämäkö tarttu siimaa tuo perä. On pojalla ainakin varustus kunnossa. Parhaaseen rannikin. Ei oo kala. Onko ollut kireitä siimoja? On ollut 2 kertaa kirjeellä, mutta harmi vaan, että ei ollut kalaa suussa, vaan pohoja. Äkkiä ropisee taas se optimismi. V-lämpö on 21 astetta, tuossa yksi mökkiläinen käväs raatilla, niin
tietää, että ei ole harrisyönnin kannalta helpoin ja semmonen parikymmentä heittoa tuossa, niin tyhjää pyysi. 4 kertaa kivessä kävi perho. Ite oon kuullut tämmösiä välineillä voittoon miehiä. Mitä nää oot kalastusopas mieltä, että onko järkevää investoida tuhansia euroja kalastusvälineisiin? Sä voisit vastata englanniksi, kun sä oot kielitaitoinen mies. It's bullshit. Mitä? Bullshit. Bullshit. Se kuulostaa, että ei arvosta tämmöstä. Tämä on samalla tämmönen välineet vastaan paikallistuntemus- ja taitokilpailu. Saa nähdä, nappaako se opastolta sen kummemmin kalaa. Nyt me kalastetaan, olisiko tunti kovaa kalastusta. Tehdään sen jälkeen loppuanalyysit tai jatketaan kalastusta, jos niikseen tulee. Elokuun illat kun hämärtyy, niin on kyllä junnuna revitty harjusta ihan niinku todella paljon, mutta yleensä tässä vaiheessa vuotta on vesikin siellä 16-17 asteen paikkeilla ja tämä ei ole ideaali tämä lämpö. Mutta kyllä me vielä ei me olla toivoa menetetty. Ainakin oppaalla on semmonen kiilto silmissä, että se aikoo vielä sieltä jonkun ihan selvästi raapasta. Aletaan olla semmoisella paikoilla, että aletaan kalaa. Niin se vain niin opastason kaverillekin välillä käy vahinkoja. Sillä kävi puistin tuolla koivuoksassa, mutta ei häkeltynyt tilanteesta, vaan otti irti ja lähti kalaan. 2 tärppiä äskeinen setti jo antoi, että on tässä on tässä mahdollisuus. Vaan vaatii taas töitä tuo. Se on jotenkin tänä vuonna ollut näiden kalahommia semmonen, ehkä mertsarihommissa tuli osumaan ja tietenkin ahventa ja haukia nyt saa, mutta jotenkin sitten tuo rautu- ja lohihomma, kun ei oikein paukkunut, niin alkaa tottumaan tämmöisen, että kalat on tiukassa, mutta minä lähden taas tuohon mättämään, niin ja jos jonkun verran lohuttaa se, että eipä ole muuten opastolla virvilillekään saanut mitään. Jos tässä niin aina pyritään keskittymään positiivisesti, löytämään niitä kivoja asioita. Mikä tilanne? Onko kiinni? Hetkinen! Häh? Onhan hyvä koko! Hetkinen! Opas! Äijä ottaa täkyharri! On se raaka kalamies, häh? Otahan! Näytähän opas kameralla vähän sitä kallaa. 40 senttinen. Tiedätkö mitä minä luppaan nyt tässä virallisesti ja julkisesti? Jos lopputulema on tämä, että opas hoitaa voiton ja meikäläinen ei saa mitään, niin minä uin reissun lopuksi. 40 sentin harri otti. Se on Simojoelle aika hyvän kokoinen. 40 on semmonen, täällä semmonen aika, no kyseinen herrahan on ottanut 50 senttisen tuossa muutama kesä sitten Simojoista, mikä on jo ihan älytön. Mutta 40 on semmonen aika maaginen. Jos käy näin, että virveli vie, niin minä käyn uimassa. Sovitaanko tänne? Jos minä vielä nousen voittoon, niin sinä käyt uimassa. Sovitaanko näin? Selvä peli. Nyt on pakko alkaa kalalle. Ei tässä rupeisi tuntumaan, että siellä on taas enemmän kallaa kuin vettä tuolla joella. Heti kun opas saa kala. Minä vedän vielä
50 senttisen tästä. Häh? Hirviä uho päällä. No tuossa oppaissa on semmonen huono puoli, että ne alkaa jossakin kohtaa aina uhoamaan aivan mahdolla. Häh? Onko? Ja kaverilla kiinni, justiin kun alat videota kuvaamaan ja ite ei oo saanut mitään. Tämä ei oo mukava laji tämä. Onko vieläkin? Irtosko? Irtosko? Voi. No niin. Tuolta alakoten puolun, niin siellä on. Tuolla kiven alla. Sulla kävi äsken kiinni siellä. Meikä kyntää nollaa. En tiedä, pitäisikö käydä perhoa uittaa sinne vähän tuosta päältä. Katso kokkeen. Siinä on oikeesti kalla. On nimittäin semmonen homma, että tämä ei ole enää reilua. Kaveri on yhden saanut ja äsken kahdesti kävi kiinni. Mutta kaveri lupasi, että minä saan käydä tuossa ottipaikalla liuottaa tuota minun liitsi. Mutta se on vaan fakta, että oikeesti näin, kun Inta alkaa kunnolla hämärtyä elokuussa. Siis nythän on jo aika pimiä. Niin silloin se alkaa syömään. Se on silloin junnuna jo käynyt yli. Sen takiahan me tänne tultiin. Katsotaanpa vieläkö se. Minä käyn koittaa liottaa tuota perhoa. Oppa tuossa missä on tuo peili, Niin. niin tuosta otti kiinni. Joo. Tuosta. Tuon kiven alta, missä Niin, on tuo mutta peili. tässä tämä väli, niin siinä on näköjään kalla. Se on juurikin näin. Tää vissiin lähtiä koittaa. Mä oon vähän terävemmän koukun. Mulla on tuo perho ihan, koukkut ihan tylsä tossa. Hyvä. Ei iskenyt kalaa, mutta täällä kun opas tempassu nuotio. No. On se helppoa kun lähtee oppaakas touhuamaan, niin ei tarvi itellä kun fiilistellä. Mä teen makkaratikut. Niin että sä käyt tikut vielä raapas. Näin se parhaimmillaan toimii. Parhaimmillaan toimii, kun saa ite keskittyä olennaiseen. Ja kaveri tekee tuleet ja hakkee tikut. Mutta se on mukava palvella, kun tietää, että toinen kaveri ui kohta, jos ei ala. Periaatteessa kalastus pitäisi lopettaa. Täällä on nimittäin oikeasti aika pimiä, mutta Ei nähnyt. jaa, kehitys. Makkarautus. Pitäisi lopettaa kalastus, mutta minä ajattelin semmosen pikkusen jatkoajan tuossa ottaa. Vaihan perhon, kun mulla oli todella tylsät koukut tuossa liitsissä. Ja käyn tuossa ottaa vielä, olisiko kymmenkunta heittoa. Jos tilanne ei 10 heitolla muutu, niin ei auta kuin nöyrästi ruveta riisumaan ja uimaan. Pääsin heittämään tuohon, mistä opas otti 40 senttisen, mutta se on syy, miksi minä olen vaan kalamies ja toinen on ammattiopas. Onko tuo opas homma, niin ootko nää oikea opas? On, sillä se väittää vielä. Ja jotenkin tuo kalasaalis tukkee sitä ajatusta. Mä aletaan makkaranpaistaa. Elikkä musta liitsi lähtee nyt vaihtoon ja tilalle tuommoinen pinkki liitsi. Musta liitsi petti minut totaalisesti. Meillä on nyt vähän niinkö, minä olen ajatellut, että se on niinku harriperhojen, melkein rautuperhojen, melkein minkä tahansa perhojen, no on se edelleen kuningas. Meikään surkeutta, ettei saanut vielä kallaa, mutta mä käyn heittää se 10 heittoa pinkillä liitsillä ja sitten vasta suoritaan uintihommat, jos ei anneta kallaa.
Meinasitko vielä kalastaa? No ei oikein näe mitään, mutta Yritähän, kamera näkee. okei. Se pahin, olisiko se vielä tuosta nappaisi. Oikein semmonen nöyryytyskala. Joo, kyllä se niin on, että virvelimies otti voiton ja reissu ainoan kala. Ja optimismi säilyi loppuun asti, mutta se ei vaan aina riitä. Joutuu nimittäin, on se kuitenkin reiluna poikana paistanut mulle makkaran, niin joutuu lähtiä uintihommiin. Annetaan oppaalle respekti, kyllä se vaan on se tommonen osaava opas, niin se on osaava opas, että tämmönen nöysipoika, niin nöyränä joutuu. Koska nöyryyttähän multa on aina löytynyt. Se on niinku minun vahvuus. Eikö oo? Kyllä. Makkaraa tosta ja sitten uima. Eikä se vissiin auta. Onko pakko mennä? Tarina opetus on se, että ei kannata lyödä vetoa, jos ei ole varma voitosta. Oli kyllä tyhmä idea, mutta onneksi vesi on oikeesti linnunmailla. Tätä semmosen perinteisen kosken lapsi. Ei käy katteeksi. On muuten lämmintä. Mitä täällä köllies? Tämä oli hyvä veto. Ei ihmette ihan raivosyönnillä kalaa, kun tämä on oikeesti lämmin. Tämä on ihan hullun lämmin. Niin se näyttää. Joo, eiköhän me. Laitetaan sensuurin vuoksi vähän kauemmas tämä kamera. Katso tulla nelireolla, kun sen verran jää kaivelemaan, että Mikä fiilis? tuu itekin uimaan. Tämä on ihan viimeiseltä. Sen verran lämmintä, että jää vähän kaivelemaan, että joutuu varmaan käymään toisen reissun vielä, mutta osataan. Meinaatko lyödä vetoa ensi kerralla? Jos vesi on näin lämmintä, niin... Tai itse asiassa minä lyön jo... Sitä muistaa jo heti alkuun lyö. Tulee kalastettua tosissaan. On tämä lystiä homma. Lähtekää ihmiset kalalle. Ja kannattaa käydä Simojoella pyytää harria. Näköjään, ainakin virveliin. Palataan asiaan.